No moikka, tässä Miika, Pokemon-kouluttaja 95. Nyt haluaisin kertoa tästä Poipolista muutaman sanasen. Tästä sitten kehittyy Nakaneidol, semmonen ultrapeto. Tää on tosi mielenkiintoinen Pokemon, että täällä on nää tämmöset, kuten näette, niin nää, millä se pystyy maalaamaan kaikkia värejä ja piirtämään, että kuten näkyy, niin on kyllä aika pieni, mutta tästä sitten kehittyy Nakaneidol, että ihan ei ole mistään pienemmästä Pokemonista kyse, mutta aika isoks tää sitten kehittyy, kun toukokuun lopulla vissiin tää kehittyy sitten Nakaneidoksi. Tää on pieni, mut kyllä tää on mun kävelykumppanina ollut jo pitkään. Että. Mut sitten yksi asia, mitä mä itse olen yhdestä Shinista on haaveillut, niin mennään tuonne Pokédexiin, mennään tänne. Katsotaan se Shiny, mennään tuonne. Niin, no takas hetkonen, mä vaan vilkasen, mikä se Shiny olis. Se on tämä. Eli Heracross Shiny olis ehdottomasti. Tää on niin hienon näköinen ja väritkin on niin upea, tämmönen pinkin punainen oikee. Ja sitten mä haaveilen tästä Shinistakin, Anomista, tästä Slowpokesta, Yamma Shinista, sitten iPhone Shinista ja vaikka mistä Shineista mä oon haaveillut. Että tästä Torchic Shiny. Että en oo napannut sitäkään, että mulla on vaan tää Blaziken Shiny. Ja sitten tää Shiny puuttuu, tämä Shiny puuttuu. Ja tääkin, että on monta Shinya muuta täältä puuttuu, mutta mut joo. Ja sitten tämmönen Shiny puuttuu ja Makuhitaki ja Breloom Shinykin puuttuu ja Slakoth Shiny, sitten tämä puuttuu ja tämäkin puuttuu, että kaikki. Ja tää on tosi hieno Waymore Shinykin puuttuu. Tääkin Shiny Spinana puuttuu kans ja Lunatone Shiny puuttuu kans, että aika monta Shinya vielä puuttuu multa, että tässähän tää mun Shiny kokoelma tällä hetkellä on, että ei oikee oo tärpännyt Shinyt nyt. Niin, ja haluan kysyä vielä, että onks kellään tätä Shinina, tätä näin, Tranikan Shinia, jos se jollain on, niin kommentoi tämän videon lopuksi sitten. Ja kellä ei oo tätä Reshiram Shinia, niin itsellä on jo tämä. Ja sitten tästä Shinista olen haaveillut monta kertaa ja sitten tästä Shinista, Amora Shinista ehdottomasti, että se on kyllä. Ja tästä Shinista, ihan kaikista näistä Shineista olen haaveillut, että. Mutta tässä on Noivern Shini, tämän mä kehitän Noipätistä, eli tästä näin. Noipät Shinin.
kehitä, mut sit mulla on... Tätä mulla ei oo Tornado Shinya, mut sit mulla on tämä Tapupuu Shiny. Eikä oo Bangur... Anguru Shinya, ei oo tätäkään. Ei oo tätäkään. Ei sitten ei oo mitään, näistäkään ei oo mitään shinyä. Mutta kun tämä shiny on ihan... Ja tätäkään ei oo mulla shinynä. Mut siis jotain shinyä, jotain puuttuu, niin... Niin... Voitte kommentoida tän videon lopuksi sitten, mitä shineja teillä ei ole, niin... Niin... Grefaili Kimidudeiki on tulossa, tai semmonen eventti siis on tulossa, eli... Mä voin näyttää, mikä se eventti nyt on sitten. Mä voin näyttää ihan... Se on tämä näin. Se on 28. päivä. Se on eli huomenna, siis kello 14 alkaa ja näistä 2 kilsan munista tulee sitten shiny ihan sitten. Tämä on sitten toukokuun eka päivä on tämä, eli vappupäivänä on tämä. Ja sitten tuo 4. päivä, tämä Rivals Week. Tämmönen... Uudet ultrapedot tulevat silloin, niin... Niistä mä sit selitän teille vähän myöhemmin lisää, niin... Ei muuta kuin hauskaa... Illan ja yön jatkoa ja laittakaa kommentteihin, mitä shineja te näette ja mitä teillä ei ole, niin sitten ei mulla ollut muuta, mutta tää oli tää shine, minkä mä itse kyllä olin unohtaa esitellä, niin tämä Big Triple Shine. Tää oli kyllä aikamoinen yllätys. Mut joo, niin tässä oli kaikki tältä erää. Jos piditte tästä videosta, painakaa tykkäysnappia, kommentoikaa ja tilaa mun YouTube-kanavani. Kun olen nähnyt, on tullut lisää tilaajia. Kiitos oikein paljon. Hyvin olen tyytyväinen, että olette tilanneet kanavani ja lisää tilaajia tulee varmaan sitten... Ennen synttäripäivää, niin silloin teen synttäriliven. Silloin kaikki tilaajat ovat silloin tervetulleita katsomaan liveäni. Ei muuta kuin mukavaa yön jatkoa kaikille. Moi moi ja hyvää yötä!